Jobin tarina ei ala maan päällä. Se alkaa taivaassa. Ihmisen kuulokyvyn ulkopuolella käyty vuoropuhelu loi pohjan yhdelle uskon koettelemuksista, joita on koskaan nähty kokeelle, joka paljastaisi vanhurskaan miehen vahvuuden sekä Jumalan uskollisuuden ja suvereeneuden. Hiljaisessa idässä sijaitsevassa maassa, jossa varhainen aurinko pyyhkäisi maata lämpimällä kultaisella sävyllään ja aamunkoiton hiljaisuus kätki mukanaan muinaisia salaisuuksia, eli mies nimeltä Job. Hänen elämänsä kohosi kerran kuin kukoistava, luonnetta täynnä oleva puu, istutettu syvien vesien varrelle ja levittäen siunauksen oksia niin pitkälle kuin silmä kantoi. Hänen omaisuutensa oli 7000 lammasta, 3000 kamelia, 500 härkäparia, 500 aasia ja valtava talous, niin että hän oli mahtavin kaikista idän kansoista. Ei vain verrattoman ja valtavan vaurautensa, vaan myös korkean sosiaalisen asemansa, luonteensa, ystävällisyytensä, anteliaisuutensa sekä korkeiden moraalisten ja hengellisten arvojensa ansiosta. Hän oli todellakin alueen arvostetuin ja vaikutusvaltaisin mies. Hänen karjansa vaeltelivat laajoilla pelloilla, hänen palvelijansa kulkivat määrätietoisesti hänen taloudessaan ja hänen lastensa nauru täytti ilman musiikilla. Juhlia pidettiin usein, ja jokainen niistä kaikui ilosta ja yksöydestä, veljien ja sisarten kokoontuessa kirkkaiden lyhtyjen alle ja avoimen taivaan alle. Heidän äänensä kohosivat lämpimässä keskustelussa, ja heidän kätensä puristuivat hellyyden merkiksi. Job katseli kiitollisena, kun hänen lapsensa juhlivat yhteistä elämäänsä, tietämättä, että näistä muistoista tulisi pian aarteita, joihin hän takertuisi pimeydessä. Aamuvarhain Job omistautui esirukoukseen. Kun hänen lastensa kokoontumisten iloinen melu hälveni yöhön, hän nousi juhlallisen hellyyden vallassa ja uhrasi heidän puolestaan. Hän järkeili itsekseen, että kenties he olivat kiihtyneenä puhuneet tyhmästi tai antaneet sydämensä harhailla pois kunnioituksesta. Hänen omistautumisensa ei syntynyt pelosta, vaan rakkaudesta, isän kaipauksesta lastensa vaeltavan puhtaudessa. Pihan läpi kulkevat palvelijat pysähtyivät joskus hiljaa, aistien hänen rukoustensa pyhän painon, kun hän huusi kaikkivaltiasta avuksi vilpittömästi, joka kosketti jopa paatuneinta sydäntä. Silti, maapallon eläessä rutiinin ja rauhan rytmissä, ihmissilmälle näkymättömissä maailmoissa avautui näkymä. Siellä, käsittämättömän kirkkauden paikassa, Jumalan pojat asettuivat valtaistuimen eteen. Ilma värähti kirkkaudesta taivaallisten olentojen kokoontuessa osoittamaan kunnioitusta. Heidän joukossaan liikkui muuan, jonka läsnäolo himmensi tunnelmaa kylmän uhmakkuuden säestämänä. Kun vastustajaa kuulusteltiin, hän astui esiin ja selitti vaelleensa halkimaan. Kaikkivaltias, joka tutkii kaikki sydämet, puhui lämmöllä palvelijastaan Jobistaan nuhteettomasta, oikeamielisestä, pahaa karttavasta miehestä, joka kunnioitti Jumalaa jokaisella hengenvedolla. Vastustaja kyseenalaisti tämän todistuksen väittämällä, että Jobin uskollisuus perustui lohtuun. Hän väitti, että siunaus oli suojellut Jobia todelliselta koetukselta ja että jos Jobilta riistettäisiin kaikki, hän hylkäisi juuri sen uskon, joka määritteli hänet. Viisaudessaan Jumala salli koetuksen kehittyä ja antoi vastustajalle pääsyn Jobin omaisuuteen, mutta ei hänen henkilökohtaiseen luokseen.
Taivaallinen hovi hiljeni, ikään kuin itse maailmankaikkeus olisi kumartunut todistamaan, mitä seuraisi. Maan päällä päivä alkoi kuten mikä tahansa muukin. Chop kuljeskeli peltojensa poikki vaihtaen tervehdyksiä työläisten kanssa ja tarkistaen karjansa edistymistä. Lasten nauru kantautui kaukaisilta pihoilta ja arjen humina kutoi rauhan verhon. Mutta hänen kohtalonsa horisontille kerääntyy varjo, näkymätön mutta silti musertavan todellinen. Auringon saavutettua korkeutensa palvelija lähestyy vapisevin askelin ja pelon käheällä äänellä. Hän selitti, että ryöstäjät olivat hyökänneet härkien ja aasien kimppuun, teurastaneet työläiset ja ottaneet eläimet. Ennen kuin tämän uutisen aiheuttama järkytys ehti laskeutua Jobin sydämeen, saapui toinen palvelija, kasvot kauhusta kalpeana, ja hän kertoi, että taivaasta oli iskinyt tuli lampaiden ja paimenten päälle ja kuluttanut heidät kokonaan. Kolmas sanansaattaja saapui henkeään pidättäen paniikissa. Hän julisti, että toinen ryöstöjoukko sabealaiset oli hyökännyt hänen palvelijoidensa kimppuun ja vienyt kaikki kamelit sekä tappanut kaikki vastarintaan tehneet, ja lisäsi, että hän yksin selvisi hengissä. Sitten tuli viimeinen palvelija, joka lyhistyi Jobin eteen äänensä murtuen hänen kertoessaan, kuinka kova tuuli oli iskenyt taloon, jossa Jobin lapset juhlivat. Rakenne romahti rajusti, eikä kukaan jäänyt eloon. Tällä hetkellä aika itsessään tuntui hajoavan. Jobin hengitys salpautui, kun menetyksen paino vyöryi hänen ylitseen kuin armoton aalto. Hänen lastensa nauru, joka oli aikoinaan sävelmä hänen kodissaan, muuttui kummittelevaksi kaiuksi häntä nyt ympäröivässä hiljaisuudessa. Hänen sydämensä särkyy käsittämättömän todellisuuden alla menettää jokainen lapsi, jonka puolesta hän oli rukoillut, jokainen, jota hän oli pitänyt sydämessään rakkaana. Murheen murtamana Job repäisi viittansa ja vaipui tuhkaan, josta hänen uhrinsa nousivat kerran kuin suitsukkeet, tuhkaan, jossa hänen lapsensa kerran leikkivät. Hänen huutonsa ei syyttänyt, vaan tunnusti tuskallisen totuuden. Elämä alkaa tyhjästä ja päättyy samalla tavalla. Hän kumartui syvään maahan, ääni vapisten, kun hän ylisti Herran nimeä ja julisti kunnioitusta jopa murheen keskellä. Taivaat tarkkailivat, ja vastustajan väite horjui Jobin horjumatonta uskollisuutta vastaan. Oikeudenkäynti ei kuitenkaan ollut ohi. Jälleen kerran taivaallinen seurakunta kokoontui. Vastustaja ilmestyy turhautumisen levottomana, myöntäen Jobin pitäneen lujasti kiinni nuhteettomuudestaan. Mutta hän ehdotti tummempaa testiä. Väittäen, että jos Jobin terveys vaarantuisi, hän varmasti murentuisi. Suvereenissa tarkoituksessa kaikkivaltias salli koettelemuksen syventyä ja salli ahdistuksen koskettaa Jobin ruumista, mutta ei hänen henkeään. Pian Jobin ihoon ilmestyi kivuliaita haavaumia päästä jalkoihin. Hänen yönsä venyivät tuskiksi, päivät sietämättömäksi epämukavuudeksi. Hän istui tuhkan keskellä ja raapi epätoivoisena haavojaan särkyneillä saviastioilla. Mies,
joka aikoinaan seisoi arvokkaasti vanhinten joukossa, istui nyt tunnistamattomana, tuskan kalvamana. Surun painama vaimo katsoi häneen sanattomalla tuskalla. Hänen sydämensä romahti rakkaan miehen kärsimyksen painon alla. Hätääntyneenä hän ilmaisi epätoivonsa uskoen, että kuolema voisi tarjota enemmän armoa kuin se elämä, jota mies nyt kesti. Vaikka Job oli järkyttynyt, hän myönsi, että elämässä on sekä siunauksia että vastoinkäymisiä, eikä hän luopunut kunnioituksestaan Jumalaa kohtaan kokemiensa vaikeuksien vuoksi. Tieto Jobin kärsimyksestä levisi nopeasti, ja 3 ystävää Elifas, Bildad ja Sofar matkustivat kaukaisista kodeistaan lohduttamaan häntä. Kun he näkivät hänet kaukaa, he tuskin tunsivat häntä. Suru valtasi heidät, ja he itkivät äänekkäästi, repäisivät vaatteensa ja syörottelivat tomua päähänsä. 7 päivää ja yötä he istuivat hänen kanssaan hiljaa, kykenemättä puhumaan, syvän kärsimyksen näkemisen musertamina. Heidän läsnäolonsa oli aluksi lohtu, hiljainen todistus toveruudesta kärsimyksessä. Kun Job viimein avasi suunsa, hän päästi valloilleen niin raaan valitusäänen, että se lävisti hiljaisuuden. Hän kirosi syntymäpäiväänsä, toivoen, että se olisi pyyhitty pois, ettei sitä olisi koskaan ollut olemassakaan. Hän kyseenalaisti, miksi valoa annettiin kurjuudessa oleville, miksi elämää ylläpidettiin niillä, joiden polku näytti olevan piilossa pimeydessä. Hänen valituksensa ei ollut kapinaa, vaan suruun hukkuvan sielun rehellinen ilmaus. Hänen ystävänsä vastasivat, mutta heidän ymmärryksensä oli kapea. Elifas puhui ensin, viitaten uniin ja havaintoihin ja ehdottaen, että kärsimys ei tule tomusta, antaen ymmärtää, että Jobin on täytynyt jotenkin aiheuttaa tämä itse. Bildad vakuutti, että Jumala ei koskaan hylkäisi moitteettomia, vihjaten siten piilotettuun väärintekoon. Sofar kehotti Jobia katumaan syntejä, joita hän ei ollut tehnyt. Heidän sanansa, vaikka ne oli kääritty uskonnolliseen kieleen, viilsivät syvemmälle Jobin haavoittuneeseen sydämeen. Vaikka heillä ei ollut oikeutta puhua tai edes uskaltaa olla mielipidettään näistä asioista. Jobin palvelijat, jotka selvisivät hengissä, saattoivat kuulla isäntänsä ystäviä. Nämä palvelijat kuiskasivat keskenään, surullisina isäntänsä tuskasta. Tunsi olonsa ahdistuneeksi, koska nämä selitykset näyttivät vain pahentavan asioita. Toisinaan joku Jobin lapsista näytti elävän jälleen hänen mielessään. Hän muisti heidän naurunsa, heidän syleilynsä, heidän ainutlaatuiset äänensä perhejuhlissa. Joskus uupumuksessaan hänestä tuntui kuin hän kuulisi niiden vaimeita jälkiä, kaikuja, jotka vain syvensivät hänen kaipausta. Näistä muistoista tuli sekä lohtua että tuskaa, muistutuksia siitä, mitä hän oli menettänyt ja mitä hän yhä vaali. Job puolusti itseään väittämällä, ettei hänen kärsimyksensä takana ollut mitään piilosyntiä. Hän kaipasi Jumalan vastausta, selitystä hänen tusinakansa mysteeriselle tarkoitukselle.
Hän ei itkenyt paetakseen kärsimystä, vaan ymmärtääkseen sen. Hänen henkensä paini sanoiksi sopimattomien kysymysten kanssa. Hänen ystäviensä väittelyissä ei onnistuttu ymmärtämään jumalallisen viisauden syvyyttä. Ja taivaan hiljaisuus painoi häntä raskaana. Vaikka Job tunsi suurta tuskaa, hän tunsi syvällä sisimmässään, ettei hiljaisuus ollut hylkäämistä. Jobin tietämättä jokin liikkui verhon takana. Kaikkivaltias oli kuullut jokaisen huudon, jokaisen tuhkasta kantautuvan voihkaisun. Ja vaikka vastausta ei ollut vielä tullut, hän, joka hallitsee myrskyjä ja puhuu pyörretuulten kautta, lähestyy joka hetki. Vanhurskas mies istuu tuhkassa, ystäviensä väärin ymmärtämänä. Surun lävistämä. Ruumiissaan kidutettu. Silti kurottautuu kohti Jumalaa, jota ei voi nähdä. Hän on vuodattanut valitusvirrensä. Vastustaja ei ole onnistunut murtamaan häntä. Ja vaikka pyörremyrsky ei ole vielä saapunut, se muodostuu horisontin takana. Luomisen Jumala valmistautuu astumaan Jobin myrskyyn. Tähän päättyy Job, murtumaton sielu, sarjan ensimmäinen osa. Muista tilata kanava, tykätä siitä ja jakaa se muiden kanssa. Katsokaa tämän tarinan toista osaa, joka on tulossa pian vain tälle kanavalle. Ja jos käyt läpi jonkin tulisen koetuksen, älä luovu luottamuksestasi hyvään ja armolliseen Jumalaamme. Rukoilen, että taivaan Jumala pian vierailee luonasi ja loistaa valollaan kaikille elämäsi alueille. Jeesuksen nimessä, aamen.